Matikainen. Neito nuori istui Turun sillan päässä, Aurinkosken korvasella. Niemelä Turun korvasten piti pitkiä hihoja, leveitä kauluksia, kaitsi kaupungin kanoja. Turun neuvoi neitosia. Pelkätte, tytöt, typerät miehen mieltä noudatelko? Niin kuin mä typerä tyttö miehen mieltä noudattelin. Miehen mieltä? Kestin kieltä. Jo mun kerran kesti, Petti. Houkutteli huoran poika. Houkutteli? Paita pieni pellavainen vaati verkaista hametta. Hame verkainen halusi vielä vyötä kullatuista. Kullatuista! Minun vyöni kullatuinen vaati raskasta rahaa. Minun raskaat rahani. Tahdoit nuorta kauppamiestä. Tahdoit nuorta kauppamiestä. Kesän kesti ja lepytin. Talven miestä taivuttelin. Kesän syötin kellarissa. Talven tammikammarissa. Kuukaudet kivikodassa. Viikot viinihuoneessa. Lihat ostin, leivät ostin. Paita ostin, oluet ostin. Kalat ostin, kaikenlaiset. Viidenlaiset viinit ostin. Kestin syödä, kestin juoda, kestin kestiä pitää. Kestin syödä, kestin juoda, kestin kestiä pitää. Kestin syödä, kestin juoda, kestin kestiä pitää. Ei tuo kesti kestänyt. Kestipä kesää toivoi. Kun Jeesus kesän tekisi, Maaria lumen sulaisi. Saisin paatissa paeta, veneessä vieretellä, laivassa lihaa syödä. Luoda luita laineeseen. Tuopa Jeesus kuulevainen. Maaria älyväväinen. Jo Jeesus kesän keritti. Maaria lumen sulatti. Suotta suuttui kesti kerran. Teki konstin konnan ruoka. Kantoi rantaan kalunsa. Veneeseen vei elonsa. Muille maille mennäksensä. Muille maille vierahille. Minä rannalla rukoilin. Tuo Jumala suuri tuuli, rakenna rajuinen ilma. Luota pilvi luoteesta toinen lännestä läheltä. Käännä laiva kallellensa, sysälle syrjällensä. Aja ankkurit kivihin, mastot maalle lykkää. Toi Jumala suuren tuulen, rakensi rajuisen ilman. Käänsi laivan kallellensa, sysäi syrjällensä. Kestin vieretti veneen. Kutti, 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 kutti. Kutitteli kestiäni. Kutti, kutti, kesti kelmi. Ei ole aina Annin tyynyt, eikä Annin pään alaiset. Kutti, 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 kutti. Ei ole Annin villavaippa, eikä Annin höyhenpatja. Ei ole Annin villavaippa, eikä Annin höyhenpatja. Ei ole Annin villavaippa. Eikä Annin höyhenpatja. Meren on tyrsky tyynynäsi. Meren aalto pääsi alla.